Hyvät ystävät, hyvää huomenta ja tervetuloa tänne meidän talousjohdon tulevaisuusfoorumiin. Aamu EIT:lle kiitos siitä, että mahdollistitte tämän tilaisuuden ja teille kaikille suurkiitos siitä, että investoitte omaa aikaanne tämän aamupäivän ja lounaan verran. Pohjoismaita on totuttu pitämään vakauden ja ennakoitavuuden mallialueena. Vahvat instituutiot, hyvä maksukulttuuri ja suhteellisen terve yritysrakenne ovat suojanneet yrityksiä monilta globaaleilta kriiseiltä. Silti Atradiuksen uusin Insolvency Outlook 2026 raportti kertoo, että myöskään Suomi tai muut Pohjoismaat eivät ole immuuneja pitkittyneelle epävarmuudelle. Globaalisti konkursseja ennustetaan olevan vuonna 2026 noin 3% enemmän kuin edellisvuonna. Pohjoismaissa kehitys on maltillisempaa, mutta olennaista on suunta. Konkurssitasot pysyvät edelleen korkeina ja normalisoituminen siirtyy vasta vuoteen 2027. Suomessa konkurssien määrän ennustetaan edelleen kasvavan hieman vuonna 2026, ennen kuin käänne alaspäin alkaa sitten seuraavana vuonna. Taustalla vaikuttavat tutut, mutta sitkeät tekijät. Korkeat rahoituskustannukset, kohonneet tuotantohinnat ja totta kai geopoliittiset jännitteet heijastuvat myös pohjoismaisiin yrityksiin, erityisesti vientivetoisilla aloilla. Vaikkakin Norjassa ja Tanskassa konkurssien odotetaan laskevan jo vuonna 2026, suunta ei ole koko alueella yhtenäinen. Yritysten taloudellinen liikkumavara on monin paikoin jo käytetty. Juuri tässä ympäristössä myyntisaatavien riskit korostuvat. Kun asiakkaiden maksukyky heikkenee, yksittäinen suuri maksuhäiriö voi riittää horjuttamaan muuten terveeltäkin näyttävää yritystä. Pohjoismaissa liiketoimintakulttuurissa luottamus on perinteisesti ollut vahvaa ja usein syystä. Epävarmoina aikoina pelkkään hyvään maksuhistoriaan nojaaminen ei kuitenkaan enää riitä. Monelle yritykselle kysymys ei ole siitä, tapahtuuko maksuviive tai luottotappio, vaan kysymys on siitä, mihin se osuu. Onko kassassa joustoa? Onko myynti keskittynyt muutamalle avainasiakkaalle? Ja ennen kaikkea, kenellä todella on varaa kantaa koko riski itse? Luottovakuutus ei ole vain kriisiajan hätäjarru, vaan strateginen työkalu epävarmuuden hallintaan. Se tukee ennustettavuutta, mahdollistaa turvallisen kasvun ja suojaa kassavirtaa tilanteessa, jossa toimintaympäristö muuttuu nopeasti. Kun näkymä on vasta kirkastumassa horisontissa, varautuminen ratkaisee. Myös Suomessa ja muissa Pohjoismaissa, joissa yksikin luottotappio voi horjuttaa kasvua. Lyhyesti minusta olen yksi 3 perustajasta yrityksessä nimeltä Fluxion, joka perustettiin viime syksynä, eli on alkuvaiheen startuppi. Tällä hetkellä me tehdään muutaman asiakkaan kanssa, pilottiasiakkaan kanssa, rakennetaan tätä meidän tuotetta ja kesään mennessä pitäisi olla ihan tuotanto käytössä. Mutta niin kuin Juhani tuossa aikaisemmin sanoi, ennen tätä vietin 5 vuotta McKinseyllä, Quantum Blackilla, rakensin erilaisia business intelligence stackkejä talousfunktioon, kaikkea, jokaisen käytännössä dataplatformin päälle kaikenlaisia erilaisia EPM-työkaluja, SAPia, Anaplania, YMS. Se kenttä on mulle tuttu ja myöskin sieltä kentästä sitten syntyi tämä idea tälle Fluxionille. Mutta Heike kanssa puhui tästä hyvin ja asetti painted the picture tosi hyvin siitä, että tavallaan se epävarmuus maailmassa on uusi normaali. Ja mitä se tarkoittaa talousfunktiolle toki on se, että ne budjetointi ja forecasting horisontit, mitä mulla on, niin asioita muuttuu liian nopeasti, liian paljon sen horisontin aikana. Yritetään budjetoida seuraavan vuoden päähän, forecastataan loppuvuosi. Ja kun baseline koko ajan muuttuu, niin myöskin nämä suunnitelmat vanhenee yhä nopeammin. Eli käytännössä mitä se tarkoittaa on se, että ja sehän on vanha vitsi, että samana päivänä kun budjetti hyväksytään, niin se on jo vanha, koska todellisuus muuttuu, maailma muuttuu, mutta maailma ei ainoastaan niin kuin, ei pelkästään numerot muutu, vaan myöskin ne driverit ja ne asiat, mitä meidän pitää tarkastella ja ymmärtää, miten se vaikuttaa meidän liiketoimintaan, muuttuu myös. Meillä ei ole pelkkä FX-reitti, joka muuttuu tai joku hinta muuttuu, vaan yhtäkkiä
meidänkin täytyy tarkastella barrelin hintaa tai esimerkiksi nämä kauppakeskustelut, tullit, YMS oli viime vuonna iso keskustelun aihe siitä, että meidän budjeteissa, meidän forecasteissa me ei millään tavalla olla näitä edes huomioitu. Ja nyt tämä kysymys tulee, ehkä materialisoituu, ehkä ei, mutta mitä se tarkoittaa meille? Se tarkoittaa niin kuin siihen vastaamiseen meidän pitää muuttaa sitä koko meidän mallia, meidän täytyy ymmärtää, miten se vaikuttaa mihinkin. Ja mitä sitten tavallaan tapahtuu FINA-organisaatiossa ja etenkin siinä FP&A Business Controlling puolella on se, että juostaan budjetista forkkariin, toiseen forkkariin, joka kuukausi kloosataan numerot ja selitetään deltoja ja jokaisessa möötössä puhutaan sitten siitä, että mistä mikäkin numero on tullut. Mutta mä en usko, ja meidän teesi ei ole se, että meidän pitäisi pystyä ennustamaan paremmin tai tuottamaan niin kuin vahvempia tai budjetteja, jotka osuu enemmän lankulleen tai forecasteja, jotka osuu enemmän lankulleen. Se kysymys meillä on pikemminkin se, että miten me voidaan, nämä kaikki versiot, mallit, budjetit, forecastit, ne on kuitenkin tarkoitettu päätöksentekoon. Ja miten me voidaan sitten tavallaan tehdä järkeviä hyviä päätöksiä, kun ne mallit ja forecastit vanhenee niin nopeasti. Ja me puhutaan paljon siitä, että FINA-funktiolla ja CFOlla edelleen tämä vuosittainen sykli, strategiapäivitys keväällä, budjettisykli syksyllä, forkkarit joka kvartaali. Me edelleen tarvitaan se budjetointiprosessina, siinä on itseisarvoa. Me käytetään se 3-6 kuukautta siihen, että pakotetaan ihmiset miettimään tietyllä granulariteetilla, tietyllä detskutasolla, mihin me voitaisiin päästä niillä liikkeillä, mikä se kokonaisnumero voisi olla. Se tuottaa jonkinlaista substanssia siihen top-level revenuehun ja EBITDAhan, ja siinä on jotain ajattelua takana. Se on yksi skenaario, se on yksi baseline. Sitten kun me mennään siihen vuoteen ja me managerataan sitä liiketoimintaa, niin asiat toki muuttuu, ja se ei ole silleen niin iso merkitystä, että millä mä pääsin siihen mun tulokseen sen vuoden aikana, mutta meillä on kuitenkin se tietty tulos, mihin täytyy päästä. Markkinat, varsinkin listatuleyhtiöillä, mutta muutenkin, niin markkinat vaatii sen, että joka kvartaali me tarkastellaan, missä me ollaan tähän mennessä, pitääkö edelleen tulosohjeistukset paikkaansa, päästäänkö me niihin lukuihin, mitä me sanottiin. Tietyt organisaatiot toki myöskin sitten tekee jonkinlaista rolling forecastia joka kuukausi. Mutta tämä maailma on hyvin kalenterivetoinen, mutta maailma ei katso kalenteria, niin kuin Heike tässä puhui, niin esimerkiksi tällaiset iskut ei huomioi sitä, että se on keskellä Ramadania tai muuta asiat tapahtuu maailmassa. Ja me sanotaan, että tavallaan tämän lisäksi niin meidän pitää myöskin pystyä vastaamaan kysymyksiin ja mallintamaan uudestaan ja ymmärtämään, miten asiat vaikuttaa meihin ja meidän liiketoimintaan signaalin perusteella. Joku asia tapahtuu maailmassa, tai vielä paremmin sulla on tervettä uteliaisuutta organisaatiossa, päätöksentekijällä tai kontrollerilla, ja kysytään, että mitä tapahtuu, jos tämä asia materialisoituu, tai mitä jos me myytäisikin 10% enemmän tässä markkinassa, koska ensimmäiset 3 kuukautta antaa sen tyylistä trendiä. Toki monessa organisaatiossa tehdäänkin jonkun verran tätä decision loopia, mutta ne on yleensä sillä tavalla, että rakennetaan jonkunlainen tällainen väliaikainen projektinomainen pieni SWAT-tiimi. Esimerkiksi covidin aikoihin rakensin useammankin tällaisen pricing war roomin, kun raaka-ainemateriaalien hinnat nousi paljon, rakennettiin custom-analytiikkaa, meillä oli 5-10 hengen 100% dedikoitu tiimi, pääsääntöisesti kontrollereita, mutta joissain tapauksissa myös data scientisteja ja data engineereja, jotka tuottaa sitten analytiikkaa hinnoittelupäätöksiin. Joka toinen viikko tarkasteltiin, mihin suuntaan mitkäkin avainraaka-ainemateriaalit on menossa, kuinka iso osuus niistä mä pystyn työntämään missäkin kontrakteissa eteenpäin asiakkaille, se osuus, mitä mä en pysty, mistä mä saan sen erotuksen kiinni. Sama asia, kun korot lähti nousemaan, vastaavanlaisia tällaisia tilannehuoneita pysytettiin. Ja viimeksi 2 viikkoa sitten mä juttelin yhden metsäteollisuuden CFOn kanssa, joka sanoi, että USA:n hyökättyä Iraniin he pystyttivät tällaisen niin kuin Iran Situation Room, jonka ainoa tehtävä on se, että ottaa kantaa, pystyy vastaamaan kysymyksiin, jos tämä asia materialisoituu tai jos tämä asia tapahtuu, pystyy tuottamaan siihen jonkinlaista näkemystä, vähän syvempää analyysiä. Mutta mikä me uskotaan, mikä me nähdään, mikä tässä on niin vaikeaa, on se, että
uteliaisuuden hinta on niin iso. Yhtä asiakasta lainatakseni, niin miten se prosessi siellä nyt toimii, on se, että joku kysymys ilmenee, niillä on tällainen puuli analystejä, tai ne kutsuu niitä artesaaneiksi, ja sieltä sitten valikoituu seuraavana vapaana oleva, joka sitten käy hakemassa sen datulin eri järjestelmistä, tuottaa jonkinlaisen analyysin, joka tuodaan sitten siihen päätöksentekofoorumiin, ja yleensä niissä päätöksentekofoorumissa sitten taistellaan niistä numeroista. Mikä versio tämä oli, onko tämä meidän long range plan, onko tämä meidän budjetti, onko tämä meidän viimeisin forecasti, millä oletuksilla me ollaan päästy tähän ja tähän, eikä niinkään edes keskustella nimenomaan siitä päätöksestä. Tyypillisesti sulla on paljon eri ERP:ejä, on paljon eri tällaisia niin kuin enterprise performance management systeemejä, jossa sulla yleensä budjetit ja forecastit elää, on data warehouseja, analytiikkaa, on dashboardeja. Ja tämän mä oon huomannut, että se vaihtelee vähän organisaatiosta toiseen. Toisissa organisaatioissa sulla on paljon kysymyksiä, joihin päätöksentekijät ja bisneksen vetäjät niin kuin toteaa vaan, että näihin ei saada vastauksia, mutta aika monessa tapauksessa ollaan vaan hyväksytty se, että se analyysi vie sen verran paljon työtä ja aikaa, että ei vaan enää kysytä niitä kysymyksiä. Ja tämä on ehkä se segue siihen, millä tavalla me voitaisiin tätä ongelmaa ratkaista, ja me Fluxionissa nähdään, että AI:lla pystyy tuomaan sen uteliaisuuden hinnan marginaalikustannuksen käytännössä nollaan. AI:lla voidaan tehdä paljon asioita, tekemään analyysejä käyttäjän puolesta ja vastaamaan hyvinkin ympäripyöreisiin kysymyksiin. Mikä erityisesti tekee niin kuin AI:sta tosi vahvaa tässä domainissa on se, että ensinnäkin voidaan kysyä hyvin ympäripyöreitä kysymyksiä. Yksi meidän asiakkaista myy maitotuotteita, ja ei he koskaan ole miettinyt niin kuin öljyn hintaa, barrelin hintaa. Se ei millään tavalla ollut eksplisiittinen driveri heidän liiketoiminnassa, mutta ihan validi kysymys päätöksentekijälle, varsinkin jos sulla on paljon vientiä, että miten tämä öljyn hinnan nousu, miten se voi vaikuttaa näihin, mitkä on eri skenaariot, niin kuin Haike puhui, kuinka pitkä tämä disruption on, onko se kesäkuuhun vai onko se vuoden loppuun vai onko se joku pidempikin ongelma. Toinen asia, missä AI on niin hyvä, on se, että mikä niin kuin mallinnuksessa ja dashboardeissa on aina iso ongelma, on se, että sun täytyy aina tietää etukäteen, mitkä on ne kysymykset, mitä sä haluat kysyä, mihin sä haluat pystyä vastaamaan, ennen kuin sä lähdet rakentaa sitä mallia tai sitä dashboardia. Mutta niin kuin me suomeksi sanotaan, niin nälkä kasvaa syödessä. Aika usein esimerkiksi budjetointiprosessissa vasta sit, kun sä näet sen bottom-up-budjetin, niin sulla tulee mieleen niitä kysymyksiä, silloin kysyy. Ja niihin pitäisi pystyä vastaamaan paljon nopeammin. AI on myös siinä tosi hyvä, että jos sille kertoo, miten asiat linkittyy toisiinsa, niin se pystyy sen asian huomioimaan. Mun liikevaihto riippuu hinnasta ja volyymista esimerkiksi. Ja sitten ehkä viimeisimpänä, jonka varmaan moni on myöskin, joka on AI:ta käyttänyt, niin on varmaan todennut, että se ensimmäinen vastaus ei ehkä ole se täydellinen vastaus, mutta se narratiivi muotoutuu siinä keskustelun yhteydessä. Kysytään ensin jotain, saadaan joku vastaus, ohjataan sitä AI:ta johonkin suuntaan ja kehitetään pidemmälle sitä vastausta, sitä narratiivia. Eli meidän tapauksessa esimerkiksi meidän koressa on se, että rakennetaan näitä skenaarioita. Skenaariot rakentuu keskustelun kautta. Se varjopuoli niin kuin AI:ssa, ja mä aina ennen sanoin, että AI ja varsinkin nämä kielimallit, se on stokastinen universumi, eli probabilisti se ei vähän niin kuin black box-malleja, ei tiedetä mistä se tulos tuli. Se ei ihan sovi talouteen, jossa mun täytyy, joka on hyvin deterministinen praktiikka, mun täytyy tietää, mistä joka ikinen sentti tulee. Ja se ihan lyhyesti vaan meistä, mitä me ollaan tehty, on käytännössä rakennettu meidän oma koneisto, käytännössä kirjoitettu meidän oma ohjelmointikieli, koska AI on tosi hyvä kirjoittaa ohjelmoida, jossa kaikki matikka ajetaan meidän koneistolla. Kun se meidän koneistoon rakennetaan se FINA-malli tai mikä tahansa malli, niin kausaliteetti ja miten asiat linkittyy toisiinsa on niin sanottu tavallaan kuin first class citizens, eli voidaan suoraan nähdä siitä mallista, miten mikäkin asia linkittyy mihinkin. Ja sitten niin kuin viimeisimpänä, että jokainen vastaus, mikä me saadaan, niin me voidaan aina
auditoida ja varmistaa, että mistä se numero tuli. Mitä se käytännössä tarkoittaa on se, että siinä missä jos nykyään käyttää ChatGPT:tä tai vastaavia työkaluja ja pyytää sitä lukemaan jonkun PDF:n, niin se voi listata siihen lähteensä ja jopa sanoa, että mä otin tämän tiedon, mä otin tästä kohtaa tätä isoa dokkaria tuosta paragraafista. Kun me puhutaan numeroista, niin jos AI vastaa jollain numerolla, niin mä voin klikkaa sitä numeroa ja se voi näyttää sen aina sinne datalähteeseen, aina sinne tauluun asti ja sanoa, että mistä tämä tuli, millä logiikalla, millä olettamuksilla. Ja ehkä niin kuin viimeisimpänä niin kuin tällaisena niin kuin aspiring thoughts, me aina tuolla meidän byrolla puhutaan siitä, että it's not an or, it's an and, joka myöskin linkkaa siihen Haiken kommenttiin, että CFOlla ja talousfunktiolla on useampiakin rooleja ja vastuu vaan kasvaa. Me edelleen tarvitaan meidän budjetit, meidän forecastit, se on se tietty rytmi, se on se tietty vuosikello, millä organisaatiot elää, mutta sen lisäksi meidän pitää pystyä reagoimaan signaaleihin, asioihin, mitä tapahtuu maailmassa, ottaa niihin kantaa, keskustella olettamuksista. Kukaan ei pysty ennustamaan tulevaisuutta, mutta me voidaan aina keskustella siitä, että jos olettamukset on eksplisiittisiä, miten tämä on se numero, jos me uskotaan näihin asioihin, niin me voidaan käydä siitä keskustelua, että ollaanko me samaa mieltä, uskotaanko me tähän vai ei, ja sen pohjalta sitten tehdä päätös. Joo, Johanna Aromaa Ionkoodilta, hei. Miten te olette ratkaissut ne ongelma, että monesti sitä dataa on, mutta se on aika hajanaista tai ehkä sitten niin kuin tiedetään se kysymys ja ymmärretään, että mitä sieltä pitäisi saada, mutta ERP on huono tai tilit on väärässä muodossa tai jotain muuta? Joo. Mä koitan vastata siihen lyhyesti, koska se vähän riippuu siitä, mikä se data-ongelma on. Mutta mä voin antaa esimerkin. Me yhdellä asiakkaalla ne tuo markkinoille paljon uusia tuotteita, ja se on tuottavaa teollisuutta, ja niille ei ole reseptiä kaikille, ERPeissä ei ole reseptiä kaikille tuotteille, jolloin me määritellään tietynlaiset säännöt, jossa me sanotaan, että jos tällä skuulla on volyymiä, silloin pakko olla myös resepti samassa kuukaudessa, ja jos se ei löydy, hae sen tuotekategorian keskimääräinen resepti. Ja jos se ei löydy, tee jotain muuta. Mutta se iso pointti tässäkin on se, että me voidaan aina approksimoida, me voidaan aina tavallaan se datan laatu on tyypillinen niin kuin scapegoatti, mutta ehkä enemmän me sanotaan, että pelataan niillä korteilla, mitä meille on jaettu, ja me voidaan rikastaa sitä dataa, muuttaa sitä, käyttää olettamuksia, käyttää keskiarvoja, mutta silloin on tosi tärkeää, että me tiedetään, missä me ollaan vedetty mutkia suoriksi. Joo. Ihan, saanko mä jatkaa vielä? Toinen kysymys liittyen siihen, että joskus ollaan törmätty myös siihen, että ollaan tehty tämmöisiä hienoja AI-mallinnusennusteita, ja sitten kun kontrollereilta kysytään, että mistä tämä luku tulee, niin se tuleekin AI:sta, niin tavallaan miten sä säilytät siinä sen, että se kontrolleri on myös kontribuuttori ja ymmärtää, että mitä sinne menee sisään, että se AI ei vaan lähetä jotain ulos ja sitten ei tiedetäkään, että mistä tasan tarkkaan nämä luvut koostuu. No, AIhan tarkoittaa niin kuin montaa asiaa. No joo, niin mä olen esimerkiksi ollut rakentamassa volyymiforecasteja ihan perustellisilla vanhoilla Arima- ja Prophet-malleilla, joka on sitä niin kuin vanhanaikaista niin kuin AIta, jossa vaan tilastollisesti sanotaan, että tässä on ne tietyt driverit, mitä mä katson eteenpäin, ja sitten treenataan joku malli ja sille forecastetaan eteenpäin. Se on tavallaan niin kuin yksi maailma. Mä olen sitä mieltä, että sitä ei kannattaisi hirveästi tehdä, koska se koko point siinä forecastaamisessa ja budjetissa on se keskustelu, ei niinkään se, mikä se niin kuin numero on, vaan se on se keskustelu, mihin me voidaan päästä, mihin me uskotaan. Mut niin kuin tavallaan tässä meidän kontekstissa, jos mä luon jonkun oletuksen, mä muutan vaikkapa hintaa, niin sille kontrollerille näkyy aina, me puhutaan niin kuin lineageista, eli mä näen aina visuaalisesti suoraan sen koko niin kuin value treen, missä on muutettu mitäkin ja missä on käytetty mitäkin numeroa. Niin silloin se on tavallaan se koko pointti, että tämä on se, mihin me voidaan päästä. AI voi toki auttaa sua paljon siinä muuttamassa sitä mallia, testaamassa eri assumptioneja ja oletuksia, mutta sulle aina niin kuin se osa sitä narratiivia on aina se oletus. Mä oletan, että mä nostan tätä hintaa näin paljon tässä kanavassa kesäkuusta tällöin ja tällöin. Tai jos tämä tehdas ajetaan alas, kuinka kauan mun inventaariot pysyy
per mikäkin niin kuin paperigrade esimerkiksi. Ja mä näen aina suoraan, että miten se asia on laskettu, mistä järjestelmästä mä oon ottanut mun viimeisimmät inventaariot YMSM:ssä. Kiitos. No mulla oli kaksi kysymystä. Eka oli toi luotettavuusarviot, että kun itse on törmännyt taloushallinnon puolella noihin niin AI-sovelluksiin, niin usein niihin on tavallaan integroitu joku luotettavuusarvio, että se antaa ihan tavallaan pistemääräisen ja sitten, että miten suurelta osin se pystyy vastaamaan sen lähdeaineiston perusteella. Sitä integroinnin. Sitten toinen oli niin tosielämän kontekstin ymmärtäminen, mikä usein noissa, niin jos on vähänkin luovempi AI-soveltaminen, Joo, kyllä. niin helposti se tippuu. Että miten te olette sitä taklannut? Onko teillä joku vaikka koulutusaineista tai mitä kautta? Joo. No siihen ensimmäiseen kysymykseen me ei sovelleta mitään mallia, joka yrittää niin kuin ennustaa jotain sun puolesta, vaan ihan samalla tavalla kuin sä Excelissä sanoisit, että mun liikevaihto on mun hinta kertaa mun volyymi. Ja hinta mulla on per tuote per kuukausi ja volyymi mulla on per tuote per kuukausi per asiakas. Niin sen matikan sä voit tarkistaa ja se on aina 100% oikein. Eli siinä mielessä sun ei tarvitse, meidän tarvitse selittää sitä tavallaan mallin, kuinka hyvin se osaa ennustaa jotain tiettyä asiaa. Tuohon toiseen kysymykseen, mikä on Finamallinnuksessa ja muutenkin niin kuin tavallaan tällaisessa niin kuin monthly business reviewissa on iso ongelma on se, että tavallaan se konteksti, miksi tietyt asiat tapahtuu, miksi mulla on joku delta jossain, niin se jää elämään johonkin tiettyyn tiedostoon tai johonkin tiettyyn Exceliin. Sä oot kirjoittanut yhteen soluun, että mä oon käyttänyt tähän näitä ja näitä futureja tai mikä tahansa niin kuin oletus on. Se on se niin kuin lisätieto, mikä sille AI:lle pitää pystyä antaa. Mitä me se asia ollaan ratkaistu on se, että nyt kun se koko malli rakentuu tällaiseen niin kuin graafiin, joka tarkoittaa sitä, että mä voin antaa jonkun kommentin jonnekin tänne, ja sitten mä katson jotain toista numeroa täällä, niin täällä on jonkinlainen suhde tänne. Mä annan yksinkertaisen esimerkin. Jos mulla on joku kommentti, joka liittyy hintaan, niin sillä on tietynlainen relevanssi, jos mä katson EBITDA. Yksi konkreettinen esimerkki yhdeltä asiakkaalta, niin he esimerkiksi ajoi tällaista isompaa kampanjaa yhden isomman asiakkaiden kanssa isommassa markkinassa 2024. Ja sitten kun me tarkasteltiin ja katsottiin numeroita 2025 gross profittia, niin se kommentti, joka liittyy tiettyyn asiakkaaseen tietyssä maassa hintaan, sillä on tietynlainen relevanssi tässä kontekstissa, jos mä vertaan 25 versus 24. Eli sillä tavalla me lisätään sitä semanttista niin kuin tietoa sille mallille ja tosi järkevästi, että sun ei tarvitse niin kuin toistaa niitä kommentteja jokaiseen kontekstiin, vaan me tiedetään, miten asiat linkittyy toisiinsa, jolloin me voidaan laskea missä tahansa kontekstissa me ollaan, voidaan laskea, mitkä kaikki kommentit on tähän relevantteja. Okei, kiitos. Niklas Gavresson Ahlströmiltä. Ja siis kysymys siitä, että jos tietenkin AI-malli, niin otetaan myöskin, että tietenkin pystyykö, niin kuin, miten tämä yhdistelee vaikka uutisia, uutisvirtaa, maailmantalouden niin kuin vaikka GDP-ennusteita, koska nehän on kuitenkin niitä pidemmän tähtäimen niin kuin drivereita, jos mietitään sitten kuitenkin tätä, että miten, niin kuin, tietenkin se ei ole se todella lyhyt kuva, mutta kuitenkin. Me ei olla vielä implementoitu mitään niin kuin uutisvirtaa, mutta se mikä toki meillä on yhtenä triggerinä on se, että joka kuukausi sun aktuaalit tulee sisään, jolloin me tarkistetaan, että onko se varianssi per mitä tahansa sä mittaat, onko se niin kuin, mä oon pahoillani tästä Finglishistä, mutta onko se niin kuin within expected noise vai onko täällä signaaliarvoa, ja jos sillä on signaaliarvoa, ja varsinkin nyt sitä mukaan, kun mennään niin kuin eteenpäin vuotta, niin kun sä alat näkee toistuvasti, että me ei päästä volyymeihin tässä vaikkapa paperilaadussa, niin sillä alkaa olla signaaliarvoa. Ja sitten se voi triggeröidä sen AI:n sanomaan, että luo tästä skenaarioon, jos tämä trendi jatkuu loppuvuoteen asti, miltä näyttää mun koko vuoden budjetti tai viimeisin forecasti. Että tällaisia triggereitä voidaan. Meidän tavallaan teesi on se, että okei, ensin koitetaan fiksaa se, että voidaan vastaa kysymyksiin minuuteissa. Ja sitten sen jälkeen voidaan miettiä sitä, että miten voidaan käyttää AI:ta keksiä niitä kysymyksiä, mitä meidän pitäisi alkaa kysyä itseltämme. Kiitos. Ja sitten vielä yksi, jos niin tämä samaan liittyen, niin tämä kalenterihypoteesi sitten, jos miettii niin taaksepäin myöskin, että jos vuoden aikana on tiettyä vaihtelua, että vaikka kvartaaleittain kuukausissa, tietenkin, että myynti on vaikka, että just niin kuin Simenässä varmaan olettaisiin sitä mallia ottaa myöskin huomioon, katsotaan aktuaaleja myöskin, miten on vaikka
versus niin kuin samaan aikaan vaikka viime vuonna, niin kuin, että onko se samantyyppinen vaihtelu, koska jossain voi olla, että se vaihtelu on aina tietyn tyyppistä vuoden aikana. Just näin, ja totta kai. Ja tämä on kaikki osa sitä, että onko tämä niin kuin within expected reasonable noise. Toinen asia, mikä liittyy tuohon aikaan, mikä on tosi tärkeää, koska se on aina helppo olla jälkiviisas. Niin toinen asia, mikä on aina tosi tärkeää, on, että me aina tallennetaan sen näkymä, mikä meillä oli. Me tuotettiin joku tietty skenaario, niin mun pitää pystyä mennä takaisin siihen skenaarioon, eikä vaan sen skenaarion PowerPointiin, vaan mun pitää pystyä tuoda uudestaan takaisin se koko malli, ja sentilleen tietää, että millä oletuksilla mä pääsin just tähän skenaarioon. Ja tämä on toinen asia, jos me halutaan olla parempia, niin kuin jatkuvasti parantaa meidän päätöksentekoa, meidän täytyy ymmärtää, että minkä tiedon valossa me tehtiin mikä päätös, ja oppia siitä. Yes. Petri Vapula Lindströmiltä, niin joo, tosi mielenkiintoinen esitys. Nythän monen firmallahan vielä pyörii tämä vuosittaiset bonukset tämän budjetoinnin ympärillä. Niin miten sä näet, että miten, ja nyt on tullut paljon shokkeja, että alkuvuodesta, että oho, tässä kävi näin, että vaikka me mitä tehdään, me ei enää päästä näihin tavoitteisiin. Niin miten sun mielestä tätä budjetointia pitäisi fundamentaalisesti muuttaa, että se olisi niin kuin reilu sitten se tavoitetila kaikille henkilöstölle? Niin. No, se on hyvä kysymys. Mä ehkä niin kuin näen sitä niin, ja mä oon tehnyt tosi paljon ison private equityn kanssa maailmalla hommia, jotka ostaa isoja yrityksiä, ja siellä se tavallaan se, mikä siellä loppurivillä lukee vuoden lopussa, niin se määrää hyvin pitkälle. Ja mun mielestä se on kuitenkin sellainen, että niin kuin mä sanoin, että se budjetointiprosessina tuottaa jonkun numeron. Mikä tahansa se on, mitä yritys on, se sitten EBITDA vai gross profit, millä ketäkin mitataan. Mutta se on kuitenkin yksi versio, yksi skenaario, mihin me voitaisiin päästä, joka on käyttänyt niin kuin ihmisten ajatteluvoimaa. Ja toki siinä on vähän sellaista sandbagging ja top-down, bottom-up, että siinähän on totta kai varmasti niin kuin ilmaa, mutta se niin kuin ehkä meidän teesi on enemmän se, että se on se numero. EBITDA on 500 miljoonaa ensi vuonna, right? Sinne meidän pitää päästä. Nyt nämä asiat tapahtuu. Esimerkiksi meidän yhdellä asiakkaalla, niin me nähdään, että nämä on nämä riskit. Me oletettiin, että Espanja kasvaa sitä 30%, mutta mitä jos se kasvaakin vain 105, koska sitä trendi sanoo nyt? Mitä jos mun logistiikkakustannukset, jos barrelin hinta pysyy 30% korkeammalla kuin mitä se oli, kun me löytiin budjetti kiinni, mitä se tarkoittaa missäkin tuoteryhmissä, mihinkin myyntimaihin? Okei? Näin paljon se tulee miinusta versus se mun budjetti. Mitä asioita mä voin tehdä, että mä pääsen takaisin sinne? Se ehkä enemmän niin kuin, ehkä se kestää pidempään lähteä muuttaa koko sitä budjetointisykliä ja näin, mutta mä uskon, että se on niin kuin enemmän se juttu, että mulla on se budjetti ja se on staattinen ja se korkean tason numero on se, mikä merkitsee. Sinne meidän pitää päästä. Ja sitten se keskustelu joka päivä, joka viikko on enemmän se, että nämä asiat tapahtuu. What are we going to do about it? Okei, mutta sitten. Kiitos tosi paljon. Kiitos. No niin, sitten jatketaan. Kiitos tässä vaiheessa panelisteille jo, että olette päässeet tänne mukaan. Meillä on tällainen otsikko täällä, kun mihin kasvu siirtyy, kun maailma jakautuu. Sinnehän voi laittaa perään kysymysmerkinkin. Jos mä lyhyesti esittelen ensin meidän panelistit, niin Minna Kuusisto on Danske Bankin pääekonomisti. Minna tuo keskusteluun talousjohdon näkökulman siihen, miltä geopoliittinen epävarmuus näyttää juuri nyt yritysten arjessa, erityisesti Euroopan talouskehityksen, energiamarkkinoiden ja globaalien riippuvuuksien kautta. Ja jos eilen olitte televisioäällä, niin tervetuloa A-studioon, Minna. Mauri Kotamäki on valtiotieteen tohtori ja Finnveran pääekonomisti, joka työkseen seuraa yritysten rahoitusmarkkinaa, kotimarkkinoiden kehitystä ja kansainvälisen talouden ja politiikan koukeroita. Sivutyönään Mauri on pohdiskellut myös väestörakenteen kehityksen vaikutuksia kansantalouksiin. Motto: all models are wrong, but some are useful. Ja sitten Juuso Kaaresvirta, hän toimii vanhempana ekonomistina Suomen Pankin nousevien talouksien tutkimuslaitoksessa BOFITissa. Hän on perehtynyt Kiinatalouteen ja talouspolitiikkaan sekä Kiinaan liittyviin maailmantalouden kysymyksiin. Jos mä otan noista keynotesta niin kuin muutaman kosketuksen, niin pari asiaa tuli mulla mieleen, että meidän toimintaympäristö pirstaloituu ja muuttuu aika nopeasti. Ja sitten erilaiset skenaariot, niitä voidaan nyt rakentaa ja testata aivan eri mittakaavassa kuin ennen.
Mitä tämä teidän mielestä tarkoittaa käytännössä talousjohdon päätöksenteossa? Haluaako Minna aloittaa? Skenaariotyöskentely, mitä se tarkoittaa? Niin. Niinkö? No itse asiassa mä ajattelen, että ei se kosketa tietenkään pelkästään talousjohtoa, vaan ihan koko yritysjohtoa. Ja varmaan se koskettaa aika paljon nykyään myös ekonomistityöskentelyä, että tässä kun on mietitty tämän vuoden talousennusteita, niin aika vaikealta tuntuu ennustaminen, jos se nyt ei ole koskaan ollut kovin helppoa, niin nyt tässä ajassa se on erityisen vaikeaa. Ja niin kuin nähty, niin aika monet talouden ennusteet lähestyy tätä tilannetta niiden skenaarioiden kautta, ja mä itse ajattelen, että ei tässä ajassa oikein muuten voi yritysjohtokaan toimia kuin skenaarioiden avulla, ja sitten tietysti ajattelen, että ne skenaariot pitää tietysti laatia siellä niin kuin organisaation ylimmän johdon tasolla, ja sitten miettiä jokaisessa funktiossa, että mitä se tarkoittaa sen yksittäisen funktion esimerkiksi talousjohdon osalta. Joo. Mauri, ole hyvä. Joo, hyvä kysymys sinänsä, ja mä itse sanoisin näin, että no ensinnäkin mä olen ehkä pitkään jo suhtautunut aika skeptisesti talousennusteisiin, että vaikka mä olen ekonomisti ja sitten se stereotypia on, että ekonomistit ennustaa, mikä muuten ei pidä paikkansa, suurin osa ei ennusta, mutta kuuluu se, että on vähän skeptinen ollut viime vuosina ylipäätänsä ennusteisiin, koska nämä hännät on niin leveitä ja tavallaan se jakauma on tosi hankala niin kuin hanskata, ja sen takia usein tässä nyt varsinkin tällä vuosikymmenellä on korostunut tämä skenaariotyön merkitys. Ja nyt sitten päästään siihen sun kysymykseen ylipäätänsä, että tavallaan kun meiltä maailma muuttuu, meillä tiedon hakukanavat, mahdollisuudet, just vaikka tekoälypohjaiset erinäiset menetelmät on tullut tähän ympäristöön, niin meillä on enemmän tietoa kuin koskaan aikaisemmin. Mutta eihän se välttämättä tarkoita sitä, että meidän skenaariotyö tai ennusteet sinänsä, ne paranee välttämättä, vaan siinä on aina se, että niitä pitää käyttää oikein. Et itse asiassa liikatieto saattaa peräti olla huono asia, jos sitä käyttää väärin. Ja tässä tilanteessa ennen kaikkea korostuu se, että niitä työkaluja käytetään oikein. Sä pystyt just niin kuin tavallaan filtteröimään sen kohinan sieltä oikealla tavalla pois ja keskittymään siihen oikeaan tavallaan. Eli mahdollisuudet on suuremmat kuin koskaan aikaisemmin tässä muuttuvassa maailmassa, mutta siellä on myös tietyt riskit, ja varmaan se tarkoittaa, että osa yrityksistä myös sen takia ehkä vähän niin kuin saattaa tippua myös sieltä kelkasta, ja ammattitaito on silloin tärkeää. Juus. No mä ehkä lisäisin, tässä on tullut jo hyviä pointseja, mutta mä lisäisin sellaisen, että se tilannekuva, kun meillä on nopeasti muuttuva maailma, niin yrityksellä oikeasti pitää olla hyvä tilannekuva, että missä mennään niin tällä hetkellä. Se ei välttämättä ole sama kuin viikko sitten. Että siinä pitää olla niin kuin, hyvin niin kuin seurata sitä tilannetta, mihin me ollaan menossa, miltä pohjalta niitä laskelmia tehdään tai erilaisia skenaarioita tehdään. Ja silloinkin niissä skenaarioissa sun pitää tietää, mitä oletuksia on tehty, että onko ne enää niin kuin relevantteja tässä maailmassa, kun se on joku suuri päättäjä on saattanut päättää jotain jossakin aamuyöllä. Ja maailma onkin muuttunut aika nopeasti. Pitää olla tosi tarkkana sen tilannekuvan kanssa. Se pitää olla kunnossa. Sanoit, että maailma muuttuu, niin onko maailma oikeasti jakautumassa? Miten te näette, että onko maailmantalous jakautumassa pysyvästi vai ylireagoidaanko me nyt tähän epävarmuuteen, mikä ympärillä on? Voisit vaikka Juuso jatkaa sitä. No siis maailma on kyllä pysyvästi muuttunut. Meillä on kaksi suurvaltaa. Meillä on Yhdysvallat ja meillä on Kiina, jotka tulee taistelemaan maailman herruudesta seuraava 20 vuotta, 25 vuotta ainakin. Eli käytännössä niin pitkään tulevaisuuteen, kun me ollaan luultavasti kaikki eläkkeellä. Jotkut ei ehkä ole, mutta se tulee olemaan se tulevaisuuden näkymä. Että meillä on kaksi suurvaltaa, jotka taistelee sit maailman herruudesta. Ja tämä tulee niinku luomaan sellaisia jakolinjoja maailmaan. Ehkä tällä hetkellä ei vielä nähdä muuta kuin, että niinku ei ole havaittavissa sellaista, että maat alkaisi muodostaa jotain erilaisia blokkeja, ainakaan niinku isossa kuvassa. Et meillä saattaa olla jotain jakolinjoja Yhdysvaltojen ja Kiinan välissä ja tietysti niinku lännen ja Venäjän välissä, mutta muilta osin niin maailma näyttää aika entisellään, että kauppa kulkee, me ostetaan edelleen paljon tavaraa Kiinasta, Yhdysvallatkin ostaa edelleen paljon tavaraa tai kuluttaa kiinalaista tavaraa, siinä ei ole tapahtunut oikeastaan mitään muutosta, vaikka Yhdysvallat on pyrkinytkin pääsemään näistä Kiinan riippuvuuksista eroon ja luomaan näitä jakolinjoja.
No tilanne on tietysti vähän eri, jos katsoo yksittäisiä toimialoja tai jotain teknologiatuotteita, niin niissä ne jakolinjat voi ollakin sit aika niin kuin jyrkkiäkin. Et yhtä tavaraa ei voi, tai jotain tavaroita on sellaisia, joita voi viedä vain yhteen paikkaan ja toisia toiseen paikkaan, että sun pitää käytännössä valita, että kummassa leirissä olet. Kiitos. No mä ehkä ajattelisin tämän niin, että siis tähän on monta näkökulmaa ja näissä Juusolla oli hyviä pointteja, mutta että jos nyt lähtee siitä, että tätä jakolinjojen muodostumista, niin sitähän yhdistetään myös siihen keskusteluun, että onko globalisaatio jotenkin menneen talven lumia ja vähän sama, mihin Juusokin tässä jo viittasi. Niin siltä osin mä jotenkin ajattelisin tämän niin, että on jotenkin naivia ajatella, että semmoinen globalisaatio olisi täysin päättynyt. Se jotenkin vaan se muuttaa muotoaan. Meillä on selkeästi nyt, jos mietitään vaikka tämän kaiken tullipolitiikan myötä, niin tavarakauppaan kohdistuu tämmöisiä kaupan rajoituksia enemmän ja enemmän, mutta itse asiassa palvelukauppa kasvaa globaalisti edelleen hyvin. Ja niin kuin Juusokin tässä sanoi, niin sitten on myös paljon sellaista kauppaa, joka tulee jatkumaan joka tapauksessa, vaikka nämä geopoliittiset jännitteet tässä kiihtyy. Jos mietitään, niin kuin puhutaan paljon siitä strategisesta autonomiasta ja siitä, että pyritään etenkin näillä kriittisillä toimialoilla vähentämään sitten riippuvuussuhteita semmoisista epäluotettavina pidetyistä tahoista tai valtioista, mutta silti meillä on monien tuotteiden osalta myös sellainen tilanne, että ne toimitusketjut ja arvoketjut on niin monimutkaisia, että ihan aidosti me ei voida niistä kaikista riippuvuuksista mitenkään päästä eroon. Joku iPhonehan on hyvä esimerkki siitä, jos miettii iPhonein arvoketjua, niin se niin kuin periaatteessa joka mantereelta on vähän niin kuin jotain siinä puhelimen arvonluonnissa mukana. Ja sitten ehkä toinen tästä jakolinjoista mä ajattelen myös niin, että ei jotenkin, ainakaan nämä blogit, mitä nyt ehkä tässä välillä ajatellaan, että syntyy, niin ne ei mun mielestä ole niin tarkkarajaisia. Että jotenkin ehkä me ollaan myös menossa sellaiseen maailmaan, jossa jollain tavalla niin kun jakautuminen tapahtuu myös tälleen teemoittain. Et nythän mun mielestä on kiinnostavaa se, että tietyllä tavalla jo Trumpin kaudella, tuolla toisella kaudella, niin on nähty esimerkiksi tämä Yhdysvaltojen ja Kiinan uusi tämmöinen kauppasotakilvottelu, mutta sitten itse asiassa tuossa Münchenin turvallisuuskonferenssin alla, kun julkaistiin näitä kyselytutkimuksia, niin minkä maiden kansalaiset suhtautuu Trumpin politiikkaan kaikista myötämielisemmin, niin intialaiset ja kiinalaiset. Että tavallaan niin kuin se kertoo ehkä myös siitä, että minkälaista politiikkaa Trump on toisaalta tässä tehnyt, kun se on hyökännyt liittolaisia vastaan. Et jotenkin mä ajattelen, että ei ole ainakaan kovin selvää, että miten, jos ne jakolinjat muodostuu, niin joo, varmaan niin kuin tietyissä, vaikka tietyillä toimialoilla, teknologiassa, puolustusteollisuudessa, näin, niin ehkä ne muodostuu jotenkin näiden vanhojen jakolinjojen mukaisesti, mutta sitten meillä voi tulla tämmöisiä jotenkin teemoja, jossa niin kuin haastetaankin näitä jakolinjoja. Joo, kyllä epävarmuuden vaikutus, se on hankala. Epävarmuuttakin on monenlaista. Sitä ei ole vain yhdenlaista ja me voidaan kontekstoida sitä aika paljon. Mä olen täsmälleen samaa mieltä edellisten puhujien kanssa, mutta jotenkin se avoin kysymys tulevaisuutta varten on juuri se, että minkä tyyppistä se epävarmuus sit lopulta on. Onko se kauppapoliittista epävarmuutta, onko se talouspoliittista epävarmuutta, onko se ehkä tällaista niin kuin sotiin liittyvää epävarmuutta, onko se millä tavalla se on ilmastonmuutokseen liittyvää epävarmuutta, josta voi tulla negatiivisia vaikutuksia maailmalle. Ne on tavallaan kaikki, ne on toki kytköksissä toisiinsa, mutta ne on tietysti mielessä omanlaisia epävarmuuksiaan kaikki ja pitää siinä kontekstissa katsoa. Varmaan niin kuin annettuna nämä megatrendit, mitä meillä tällä hetkellä on, niin epävarmuus tulee kasvamaan ja Juuson mainitsema Kiina ja Yhdysvallat, tämä ikään kuin kamppailu, niin se on omiaan lisäämään näitä erilaisia epävarmuuksia. Mutta sitten esimerkiksi mitä me tällä hetkellä nähdään ja koetaan ihan konkreettisesti, eli tämä niin kuin Trump-shokki, mikä on tällä hetkellä päällä, niin sehän sitten tässä on ensisijassa oli kauppapoliittista epävarmuutta, joka sitten myös ui sinne talouspoliittiseen epävarmuuteen monella tavalla, ja nyt me ollaan tällä hetkellä tässä niin kuin Hormuzin salmeen ja tähän niin kuin Iranin konfliktiin liittyvässä epävarmuudessa, joka on niin kuin omanlaistansa. Ja tästä Trumpista vielä sanon sen verran, että tämähän on, tai ainakin mä oon jo, ehkä me kaikki ollaan aika varmoja siitä, että seuraavat 3 vuotta näin suurin piirtein tulee olemaan tällaista samanlaista niin kuin hurlumheitä, mitä se tähän asti on ollut, niin kuin, kuka dominoi uutisia, sieltä voi tulla mitä hullumpia ideoita, jotka sitten joko menee läpi tai sitten ei mene läpi, ja me ei niin kuin tiedetä ikinä oikein, että mikä nyt oikeasti on sellainen
niin kuin järkevää. Mä en usko hetkeäkään siihen, että Trump pelaa jotain 4D-shakkia, että tässä on joku suuri suunnitelma taustalla, jota nyt sitten niin kuin saatetaan eri tavalla käytäntöön. En myöskään usko, että hänen se lähipiirinsä siellä tekisi näin. Siellä varmaan on joku suunnitelma, joku kohde, mitä kohti mennään, mitä me ei vaan tiedetä, mutta en usko, että se on kauhean suunnitelmallista. Mikä tekeekin siitä tällaista, mitä se nyt sitten on ollut? No, mitä tapahtuu marraskuussa välivaalien jälkeen? Who knows? Ehkä todennäköisyydet tällä hetkellä on, että demokraatit voittaa, mutta ei se ole kirkossa kuulutettu vielä tässä vaiheessa, mutta siitä tulee vähän checks and balancea. Mitä tapahtuu sen jälkeen, kun Trump lähtee? Vai lähteekö? Siinäkin on joku 10% mahdollisuus, että mitä jos jotenkin se ketku saa vielä kerran keploteltua itseensä niin kuin valtaa. Ei se iso todennäköisyys ole, mutta se on mahdollista. Ja kaikki nämä niin kuin epävarmuudet ikään kuin toimii tässä koko ajan. Ja sitten siinä vaiheessa, kun ne alkaa näyttää todennäköisiltä, niin sitten meidän pitää reagoida, ja yritysten varsinkin pitää reagoida näihin tilanteisiin. Saanko mä kommentoida tähän välivaalien mahdolliseen lopputulokseen, jos Trump-republikaanit häviää vähintään toisen huoneen, niin se ainakin, mistä itse on vähän huolissani, on se, että sen jälkeen se toimivalta, mitä Trumpilla säilyy, niin on ensisijaisesti ulkopolitiikassa. Eli tavallaan hänen kädet on paljon sidotummat monissa kotimaan asioissa, talouspolitiikan kysymyksissä, mutta se, missä hänellä edelleen säilyy mahdollisuus tehdä aika pitkälle tällaisia executive-päätöksiä, niin se on sitten ulkopolitiikan puolella. Eli siinä mielessä niin kun se saattaa jopa lietsoa entistä rajumpiin toimiin. Ja sehän on niin kuin tosi niin kuin harmillista sillä tavalla nimenomaan presidentilliset päätökset. Et Trump voi tehdä niitä vähän niin kuin tosta noin vaan. Ja niin kuin nyt nähtiin, että siinä kesti lähestulkoon vuosi ennen kuin korkein oikeus esimerkiksi pyörsi nämä tullipäätökset. Eli tavallaan se politiikan toimeenpano ja sitten se ikään kuin lopullinen tasapaino, mihin päädytään, niin siinä on aivan valtava gäppi, millaista me ei olla ikinä ennen nähty. Ja tämä on aika ikävä tilanne meillä kaikille, mutta se on myös ikävä tilanne tämän itse asiassa järjestelmän näkökulmasta. Kyllä. No kun mainittiin sana epävarmuus, niin se tuo aina niin kuin erilaiset riskit peliin. Ja jos me katsotaan asioita nytten riskejä yrittäjän tai yrityksen pöydältä maailmalle päin, niin missä nämä muutokset niin kuin ensimmäisenä voi näkyä näiden riskien toteutumisesta? Puhutaanko me kassasta, rahoituksesta, kysynnästä vai mistä? Mikä on teidän ajatus siinä, että mikä on se ensimmäinen heiluri? Kuka haluaa aloittaa? Mauri, ole hyvä. No, tietysti se riippuu toimialasta ja yrityksestä, mutta jos me nyt katsotaan edellisiä kriisejä vaikka, ja sitten katsotaan yrityskyselyitä, mitä tässä on nyt vaikka tämän vuosikymmenen aikana tehty, usein se on se kysyntä siellä, mikä on loppuviimein se, joka yrityksiä heiluttaa, koska periaatteessa niin kun, rahoitus toki vaikuttaa monen asiaan, me Finverassa tietysti ja isännän puolesta tai emännän puolesta, niin olemme tietysti hirveän kiinnostuneita siitä, mutta tietysti mielessä niin kauan kuin se kysyntä on siellä, niin sehän on se selkäranka. Niin kauan kuin yritysten kysyntä on, niin kyllä sitten se yritys pärjää. Mutta kun se kysyntä lähtee sieltä alta, niin kuin tässä nyt tosiaan viittasin niihin kyselyihin, niin sitähän yritykset, varsinkin PK-yritykset, on valitelleet, että kun kysyntätilanne ei ole hyvä, niin se on se, kun tuo sen ensisijaisen ongelman. Ja sen takia sanoisin, että tämä on niin kuin se ikään kuin meta-ongelma siellä. Toki nämä muutkin on tärkeitä ilman muuta, niin kuin rahoitus ja näin edes, mutta sieltä se kaikki kuitenkin lähtee. Se voi myös olla niin kuin tarjontalähtöinen shokki, koska niin kuin koronassa nähtiin, niin jotkut yritykset ei vaan saanut jotain komponentteja ajallaan, ja sitten se vaikutti siihen omaan tuotantoon ja siihen mahdollisuuteen myydä tavaraa ulos. Ja jos mietitään Kiinaa ja mahdollisia tulevia isoja kriisejä, niin on ihan hyvin mahdollista, että tällaisia vastaavia tulee tässä tulevina vuosina eteen. Kiinalla on Taiwan kysymys ratkaistavana, ja jotkut ajattelee, että Xi Jinping on päästetty näin suureen valtaan Kiinassa sen takia, että asia saadaan pois päiväjärjestyksestä, ja se voi vaatia sitten muitakin kuin rauhanomaisia keinoja. Joo, ei mulla ihan hirveästi ehkä tähän ole lisättävää, että mä ehkä lähestyn aika samasta kulmasta kuin mitä Mauri, että mehän tavallaan tiedetään ihan näiden kyselyiden pohjalta siitä, että mitä yritykset tavallaan vastaa, mitkä on vaikka niitä oman tuotannon pullonkauloja ja Euroopassa tai Suomessakaan, niin ei sitä rahoitusta kuitenkaan koeta ensisijaiseksi pullonkaulaksi, vaikka ajatellaan, että meillä on tämä
korkojen nousu takana ja sinällään kun rahoitus on kallistunut, mutta se ei yleensä kuitenkaan ole se niin kuin vaikka tuotannon kasvattamista rajoittava tekijä, vaan siellä on ollut niin kuin muita tekijöitä, joista se kysyntä on ollut ainakin vaikka niin kuin investointipuolella selkeästi se niin kuin isoin kysymys, että ei investoida, kun ei niin kuin tiedetä, että onko sitä riittävää kysyntää. Mutta sitten toinenhan on tietysti, että eihän ole mitään niin kuin yksiselitteistä vastausta, että riippuu hirveästi toimialasta. Nythän totta kai osa toimialoista on jo niin kuin tuntenut tämän Hormuzinsalmen kriisin tai tämän shokin jo selkeästi vaikka omissa toimitusketjuissaan ja kustannukset noussut, jos on vaikka sanotaan niin kuin ihan tietysti raaka-ainekustannukset, energiakustannukset, muovin hinta, saatavuus, kaikki tällaiset kysymykset. Ja sitten tietysti myös se, että minkä elinkaaren yhtiöstä on kyse, niin totta kai me voidaan puhua siitä, että meillä on jotain pullonkauloja ehkä siellä, niin kuin, että saako vaikka kasvuyhtiöt riittävää rahoitusta tällaisessa tilanteessa, kun niin kuin Suomikin on aika tämmöisessä riskiaversiivisessa moodissa, niin se on tietysti niin kuin toinen kysymys, mutta ehkä jos me puhutaan tämän niin kuin etaploituneen yritystoiminnan näkökulmasta, niin mä ajattelisin, että kyllä se kysyntä on ehkä kuitenkin se niin kuin isoin haaste siellä. Ja yritysten kannalta tietysti on tärkeää tunnistaa ne omat riskinsä, että missä ne on ja miten suuria ne on. Se on kai se kaiken avain, että tiedetään. Tai sitten, että se on se tilannekuva kunnossa. Joo. Ja ehkä tuo, mitä Juusokin sanoi tässä, että tavallaan viittaa vähän niin kuin näihin toimitusketjuihin taas, että kyllähän niin kuin moni yhtiö joutui pandemia-aikana huomaamaan sen, että kun ei vaikka niitä tärkeitä komponentteja sitten ollut saatavilla sellaisessa ajassa, kun oli totuttu, niin kyllä se on johtanut siihen, että on mietitty vaikka uudestaan varastotasoja, mutta totta kai nämä sitten niin kuin riskienhallintapäätökset ei ole myöskään ilmaisia, että siitä on aina koituu myös joku kustannus, ja sitten sä ehkä tasapainottelet niiden niin kuin lyhyen aikavälin kustannusten ja hyötyjen tai lyhyen aikavälin kustannusten ja pitkän aikavälin hyötyjen ja riskienhallinnan kanssa. No, yksi sana, joka on ollut kateissa lähes 20 vuotta, on kasvu. Missä näette kasvun tänä vuonna? No aloitaks mä voin ottaa nämä helpottaa sitä. No, eihän se kasvu missään kateissa ollut. Ehkä täällä Suomessa, mutta jos katsotaan maailmaa vähän niin laajemmin, niin kyllähän muu maailma on kasvanut kovaa vauhtia. Ja jos katsotaan tulevaisuuteen, niin kyllä tulevinakin vuosina se kasvun moottori tulee olemaan Aasiassa. Kiina, Intia, Kaakkois-Aasia tulee kasvaa kovaa vauhtia ja siellä syntyy sitä markkinaa, jossa yrityksetkin voi toimia. Sehän se on meidän kasvumoottori ollut tässä jonkun aikaa ja se tulee näin myös olemaan näillä uusilla ennusteilla. Se ei tule sellainen muuttumaan. Tietysti jos mietitään jotain toimialoja, niin varmaan niin kuin meillä ainakin ne turvallisuuteen liittyvät toimialat tai yritykset, jotka on sillä aloilla, niin varmasti kokee kovaa kasvua, koska meidän ympäristö on muuttunut ainakin pitkäksi aikaa tällaiseksi jännitteisemmäksi. Se on nyt yksi toimialoja, josta sitä varmasti kasvua. Ja vihreä siirtymä etenee. Se on ehkä semmoinen toinen kasvun ala, mitä tulevaisuudessakin tai tulevana vuosinakin jatkuu. Minäkö? No niin, mä näen kasvua ainakin Suomen julkisessa velassa valitettavasti. Joo, näin. Mutta myös muilla mailla. Siihen nyt ehkä on puututtu ja puututaan vielä tulevaisuudessakin. No, Juuson pointsit on tosi hyviä tuossa noin, että ainoastaan nämä niin kuin digitaaliset ratkaisut ja AI käytännössä siitä sitten jäi. Mutta mä voisin nyt erityisesti sen vihreän siirtymän nostaa tässä kohtaa esille, koska se on paitsi hirveän tärkeä ilmastonmuutoksen näkökulmasta ja myös luontoasioiden näkökulmasta, joka ehkä on ollut vähän vaikeampi juttu, koska sinne on vaikeampi luoda markkinaa toisin kuin sitten tässä CO2 me ollaan jo pystytty luomaan markkina, se on suoraviivaisempi juttu, mutta siellä on ja siihen liittyen vaikka sähkön varastointia, joka nyt jos katsotaan Suomessa, mutta myös globaalisti, niin sehän on niin kuin todella tärkeä, jotta me saadaan tämä meidän energiainfra sellaiseksi, että se on sään kestävä kaikin puolen, niin sen takia mä kuulin just tällaisen luvun, että täällä niin kuin energia-alalla niin karkeasti puolet uudesta niin kuin innovaatiorahoituksesta menee nimenomaan erilaisiin varastointiratkaisuihin, mikä tarkoittaa, että kyllä tässä niin kuin jonkun vuoden sisällä sinne on niin kuin, sieltä alkaa tulee isoja tuloksia jo. Me ollaan myös Suomessa tässä aika hyvässä asemassa. Meillä on
asioita näyttää jopa, että me osataan tätä juttua. Se on aika hieno myyntivaltti, kun menee ulkomaille ja sanoo, että meidän sähkön tuotannosta 96% on fossiilivapaata. Se on aika kova juttu, ja tämä on viime vuoden luku, siis sitä ennen se oli 95%. Tällaista on hyvin, hyvin harvassa maassa. Ei tarvitse mennä kuin vähän etelään, vaikka Saksaan, niin se on täysin eri maailma, ja samaan aikaan sieltä tulee se kustannuskilpailukyvyn tappio, mikä sitten osuu Saksaan. No siinä on sitten omat valtion tukipolitiikkansa ja muut, mitkä on sitten vähän ikäviä, jotka tasoittaa sitä Saksan tilannetta, mutta joo, jos yksi pitää sanoa, niin mä sanon tämän vihreän siirtymän. Joo, vaikea tähän nyt enää hirveästi lisätä mitään, mutta ehkä jos mä lähden tuosta maantieteellisestä, niin siis mä oon ihan samalla linjoilla Juuson kanssa siinä, että kyllä pitkällä aikavälillä niin ne nopeimmin kasvavat taloudet on pitkälti siellä Aasiassa, itse asiassa Afrikassa, mutta siellä toki lähdetään niin paljon matalammalta tasolta, että vaikka ne prosentuaaliset kasvuvauhdit on hurjia, niin tietysti niin kuin sitä uutta kysyntää vielä syntyy kuitenkin aika maltillisesti, mutta just nämä Aasian isommat, Intia, Kaakkois-Aasian taloudet, niin on varmasti niitä kasvupetureita, mutta nyt lyhyemmällä aikavälillä, niin tietysti kun mietitään tätä Hormusin-salmen kriisin vaikutuksia ja tätä energiashokkia, niin siinähän sitten taas Yhdysvallat on selkeästi se suhteellinen voittaja kuitenkin, vaikka Yhdysvallatkaan tästä mitenkään niin kuin ihan kuivin jaloin selviydy, mutta Yhdysvalloissa on kuitenkin merkittävä oma liuskeöljy- ja kaasusektori, joka sinällään hyötyy tästä ja on energianettoviejä, kun taas sitä Aasia ja Eurooppa energianettotuojina niin kuin selkeästi kärsii nyt kohtuuttomasti taas tästä tilanteesta. Sitten oikeastaan sektorimielessä tai toimialamielessä niin näitä ihan samoja nostojahan tässä jotenkin kaikilla on. Et ehkä se onkin usein, että kun me jotenkin Suomessakin niin paljon puhutaan sitä, että sitä kasvua ei ole, niin sitten se aina vähän hukuttaa alleen sen, että kyllähän meillä on oikeasti toimialoja, jotka myös kasvaa. Että kyllähän meillä on myös semmoista niin kuin boomia. Menee tuonne Lappiin, katsoo siellä, miten ensinnäkin turismi vetää ja rakennetaan ilmatukikohtaa ja niin kuin kaikki mahdolliset boomin merkit ja asuntohinnatkin nousee jopa Lapissa. Ja sitten tietysti just tämä, että se on niin kuin pitkälti se puolustusteollisuus, vihreä siirtymä ja sitten korkeat teknologiat. Ehkä sen niin kuin tekoälyteknologian osalta niin jotenkin se, että onko Suomessa ja ehkä Euroopassa laajemminkin, niin ainakin tällaisten niin kuin yrityksille teetettävien kyselyjen perusteella meillä on vähän haasteena ehkä koko Euroopassa se, että tekoäly edelleen nähdään niin kuin pitkälti semmoisena tuotannon tehostamisratkaisuna, niin kuin erilaiset tekoälytyökalut, kun taas sitten jotenkin niin kuin meidän pitäisi saada ehkä sitä painopistettä enemmän siihen, että oikeasti rakennetaan niin kuin uutta liiketoimintaa ja niin kuin, että se koko liiketoimintamalli rakentuisi niin kuin vaikka tässä niin pitkälti tällaisen tekoälyratkaisun ympärille, että se ehkä, niin kuin, että ollaanko Suomessa siinä riittävän hereillä. Joo. Jos otan vielä jatkokysymyksen tämän kasvun tiimolta, niin näettekö te, että tällainen tilanne voisi olla vasta, että mistä kasvusta yritysten pitäisi tietoisesti kieltäytyä? En lähtisi rakentamaan hiilivoimalaa, sanotaanko näin esimerkiksi. Ne on kyllä niin kuin passee, pitäisi olla ainakin. Ei tällaista. Myöskin Venäjä-kauppa tuskin on palaamassa, sitä on turhaan haikailla vähän aikaa takaisin. Näillä mennään mitä on. Joo, samaa mieltä. Ilmiselvästi rikolliset toimialat nyt on sellainen ja sitten hiili on hyvä. Esimerkiksi me Finnverassa tehtiin jokin aika sellainen periaatepäätös, että me ei enää rahoiteta esimerkiksi hiilivoimaloita tuolla ulkomailla. Lähtökohtaisesti suhtaudutaan nuivasti kaikkeen fossiiliseen, myös kaasuvoimaan, mutta se on ehkä vähän nyansoidumpi kysymys, koska sitten kun mennään tuonne hyvin kehittyville alueille, niin silloin se ei ole itsestään selvää, että joku niin kuin Ruandan kaltainen maa tai joku muu tällainen hyvin niin kuin vielä matalalla kehitysasteella, että se voisi suoraan hypätä ikään kuin tähän meidän korkeaseen fossiilittomaan maailmaan, jolloin todennäköisesti tarvitaan myös esimerkiksi kaasulla tehtyä energiaa sinne päin ja silloin ikään kuin mekin Finnverassa pyritään ymmärtämään sit tällaisia tilanteita, mutta se on niin kuin, hyvin tilanne riippuvaista kyllä. Joo. Niin vaikea on ehkä toi fossiilienergia on sellainen ainoa nyt, mikä jotenkin helppo tunnistaa, että se nyt ei ole varmaan mikään tulevaisuuden ala, mutta sitten monessa tietysti niin kuin itse ajattelen sitä, että kun maailma muuttuu, niin me ei aina pystytä ennakoimaan
toisaalta sitä, että miten sen mukana myös ehkä semmoinen niin kuin, näkemykset siitä, mikä on hyväksi ja mikä on sallittua ja mikä on jotenkin vaikka vastuullista kestävää liiketoimintaa, niin onhan me siinäkin nähty iso muutos nyt viime vuosina, että jos ajatellaan koko tätä puolustusteollisuuden buumia, niin semmoinen toimiala, jota pitkään tosi paheksuttiin ja Suomessakin toimii paljon yrityksiä, etenkin sellaisia, jotka niin kuin toimii teknologiapuolella, jotka on kaikessa hiljaisuudessa vuosikausia toimittanut puolustusteollisuuteen, mutta sitä ei ole haluttu mitenkään tuoda esiin tai korostaa. Ja nyt se nimenomaan on niin kuin valtti, ja sillä voidaan korostaa sitä, että ollaan mukana tämmöisellä kasvavalla toimialalla. Että sen takia niin kuin, en mä nyt itsekään usko siihen, että ihan heti vaikka Venäjän kauppa tai Venäjän suhteet oltaisiin normalisoimassa, vaikka jossain vaiheessa joku rauha syntyisikin, mutta sitten toisaalta siinäkin se, että Suomi ei päästä tätä maantiedettä pakoon, että varmaan jollain aikavälillä niin me tullaan taas tekemään Venäjän kanssa jotain yhteistyötä, että vaikea sanoa oikeastaan mitään tällaisia, ehkä muuta kuin se fossiilienergia, ihan tällaisia niin kuin pysyviä no-go-alueita. No jos otetaan sitten erilaiset skenaariot ja päätöksenteko. Eilispäivänä tätä skenaariota tehtiin vähän harvemmin ja nyt sitä tehdään lähestulkoon päivittäin, niin miten tämä muuttaa sitä, miten yritysjohto tekee päätöksiä? Nopeuttaako se, hidastaako se tai ylipäätänsä se, että skenaarioita käytetään paljon enemmän. Miten se vaikuttaa päätöksentekoon teidän mielestä? No musta on tärkeää tietää, mitä oletuksia siellä, kun on skenaarioja tehty, niin millaiset ne oletukset on siellä taustalla. Et jos et sä tiedä niitä oletuksia, niin sit on vaikea nähdä, että ne on kauhean hyödyllisiä ne harjoitukset, koska sitten ei ehkä tiedä, että sopii ne siihen tilanteeseen enää, mikä on. Mutta tietysti jos näitä skenaarioita tehdään paljon, niin en mä tiedä. Jos ne on toistensa kaltaisia, niin en mä tiedä, kannattaisi nyt tehdä kauhean montaa. Joskus voi riittää se yksi hyvä skenaario tai muutama hyvä skenaario sen sijaan, että tekisi niin joka päivä sama skenaario uudestaan ja uudestaan, niin sekään ei välttämättä kauhean järkevää. Mutta varmasti helpottaa johtamista, jos pystytään tällaisia skenaarioita niin nopeasti tekemään. No kyllä mä ajattelisin niin, että jos se työ on jotenkin tehty hyvin, niin se itse asiassa nopeuttaa päätöksentekoa silloin, kun joku kriisi tai shokki iskee. Et jos tavallaan verrataan siihen vähän niin kuin vanhaan maailmaan, jossa tehtiin vaan strategia koko strategiakaudelle ja sitten mentiin sen mukaan. Ja sitten jossain vaiheessa jotenkin havahduttiin siihen, että okei, muutoksia alkaa tulla niin tiheeseen, että se strategia, niin kuin, sä et tee sillä mitään hetken päästä. Niin se, että jos sitä strategiaa laadittaessa on niin kuin yritysjohto miettinyt sen, että vaikka just omien toimitusketjujen, kassanhallinnan, kaikkien tavallaan niin kuin kriittisten muuttujien näkökulmasta sen, että mitkä on vaikka nyt ne semmoiset niin kuin maailmalla vallitsevat jotenkin tämmöiset muutosvoimat, jotka voi siihen omaan liiketoimintaan kovasti vaikuttaa ja mietitty ne keskeiset skenaariot, niin kyllä mä ajattelen, että sehän niin kuin parantaa sitä valmiutta, että siinä kohtaa, jos tavara osuu tuulettimeen, niin on ikään kuin valmiudet nopeammin reagoida ja sitten se päätöksenteko on nopeampaa, mutta totta kai sit se itse niin kuin varmasti vaikka strategiaprosessi on nykyään työlämpi ja vie enemmän aikaa ja vaatii niin kuin ehkä isomman porukan sitouttamista myös tai osallistamista siihen prosessiin. Joo, ihan täsmälleen samaa mieltä. Itse asiassa olisin sanonut saman mitä Minna, mutta Minna sanoi sen vaan paremmin kuin minä. Ehkä mä jatkaisin siitä sen verran, että Suomen yritysten tasolla niin mä en ole ihan hirveän huolissani suurempien yritysten skenaariotyöstä. Ehkä jos jotain, niin varmaan jossain niitä tehdään vähän just liikaakin. Se voisi olla se ainut huoli, mutta mulla on sellainen mutu, että se on ihan okei. Mutta sitten mitä pienempään mennään keskisuureen yritykseen ja varsinkin kun mennään sinne pienempään yritykseen, niin sitten ihan luonnollisista syistä erilaisen siis yleisesti niin kuin strategisen työn ja siihen niin kuin liittyen erilaisten skenaarioiden tekeminen, niin se on vähän vähäisempää. Osin sen takia, että ei ole ikään kuin niitä hartioita lähteä niitä tekemään ja ei kenties ole välttämättä aina osaamistakaan lähteä niitä tekemään. Ja siinä on joku raja. Mä uskon, että ihan pienimpien nyt ei kenties olekaan järkevää tehdä mitään hirveän raskasta tavallaan niin kuin skenaarioharjoitusta omassa yritystoiminnassaan. Mutta sitten kun mennään sinne keskisuureen, niin siinä on joku raja ehkä, missä tällä hetkellä sitä tehdään liian vähän.
Ja sitten kun tehdään liian vähän ja ylipäätänsä otetaan se huomioon strategiatyössä, niin sitten just negatiiviset shokit yllättää. Ja näin ei tarvitsisi olla, jos sen olisi fundeerannut etukäteen ja olisi se valmis reaktio siihen. Eli siinä on Suomessa varmaan tehtävää niin kuin tällaisessa niin kuin johtamisen osaamisessa, jos sanoo näin. Se, että miten se sitten tehdään ja miten se saadaan jalkautettua, niin se on taas niin kuin asteen vaikeampi kysymys. No sitten puhutaan vähän rahasta. Rahoitus ja epävarmuuden hinta. Miten epävarmuus näkyy tällä hetkellä rahoituksen saatavuudessa ja ehdoissa, ja mitä tämä tarkoittaa käytännössä niin kuin talousjohdon päätöksenteossa? Haluatko Minna aloittaa pankista? No voimme aloittaa, mutta joo, täällä pitäisi olla joku meidän liiketoiminnan edustaja, jos haluttaisiin kommenttia siitä, että miten näkyy vaikka meidän rahoituksessa, mutta ehkä makroekonomistina, niin no, jos mietitään tätä markkinakehitystä sen jälkeen, kun tämä Yhdysvaltojen hyökkäys Iraniin alkoi, niin onhan yleiset tämmöiset rahoitusolosuhteet on kiristynyt. Et jos me katsotaan tämmöisiä niin kuin laajempia indeksejä, joita me löytyy vaikka Yhdysvaltojen osalta, euroalueen osalta, niin se, että meillä on hyödykehinnat noussut, korot noussut, riskipreemiot noussut, niin tämä niin kuin kaikki yhdessä tekee sitä, että rahoitus on niin kuin kalliimpaa tällä hetkellä. Kyllä. Miten Finnveran näkökulmasta? Joo, ihan samaa mieltä. Toi on itse asiassa todella tärkeää, ikään kuin suhdannesidonnainen yritysten luottoluokitusten heikkeneminen. Et se ihan selkeästi on näkynyt oikeastaan, se on itse asiassa näkynyt koronan jälkeen sellaisena tasaisesti nousevana rahoitusmarkkinoiden tiukentumisena, erityisesti sellaisilla yrityksillä, joilla ei ole mahdollisuutta päästä kansainvälisille rahoitusmarkkinoille. Eli sellaiset, jotka on käytännössä kotimaan rahoituksen varassa. Jos on riittävän iso yritys, että tuolla kansainvälisesti pystyy mylläämään, niin se on vähän eri keissi. Siellä sitten on tarjontaa eri tavalla. Meille Finnveraan, meillä on tosi paljon pieniä ja keskisuuria yrityksiä, erityisesti pieniä ja mikroyrityksiä. Ja katsot sä sitten heille tehtyjä kyselyitä tai sitten ihan keskustelet näiden yrittäjien tai pienten yritysten kanssa, niin se on melkein poikkeuksetta aina se sama virsi, että kun sitä rahoitusta on vaikea saada ja kun oli tämä story ja vaikka oli hyvät vakuudet, niin ei silti, ja vaikka Finnvera takaa 50% jopa enemmän, silti sitä rahoitusta ei tule. Tämä toistuu niin kuin todella usein tällä hetkellä, ja se on nimenomaan se on niin kuin ollut kasvamaan päin. Nyt ehkä vähän niin kuin viimeisen vuoden aikana se niin kuin ongelmien kasvu on loppunut ja se on tasaantunut tässä näin. Ja tämä on tietysti niin kuin Suomen kansantalouden näkökulmasta ongelma, jos ne pienet ei sitten saa riittävästi rahoitusta. Sehän ei heilauta kansantaloutta tässä hetkessä mihinkään, mutta olettaen, että niistä pienistä tulee joskus keskisuuria ja keskisuurista vähän suurempia, niin tässä mielessä se on pitkässä juoksussa ongelma. Ja sen takia me ollaan tehty interventioita, siis valtion, kun me ollaan valtion rahoitusyhtiö, me ollaan tehty pari interventiota, jos toinen on tällä hetkellä käynnissä, jolla me rahoitetaan niitä kaikista pienempiä mikroyrityksiä siellä markkinoilla just tästä syystä oikeastaan. Ja sitten ehkä toinen tuohon rahoitukseen liittyen vielä vähän suurempien näkökulmasta, niin siellä me ollaan, niin kuin firmana, kun puhutaan vaikka viennin rahoituksesta, niin mehän ollaan kysyntäsidonnainen organisaatio. Eli kun tulee kysyntää, kun tulee keissejä ulkomaille, oli se sitten mikä tahansa, niin me ollaan lähtökohtaisesti aina valmis olemaan mukana siinä projektissa. Ja mitä enemmän niitä hyviä projekteja tulee, sitä enemmän me käytännössä rahoitetaan. Et me harvemmin tehdään sitä, että me lähdetään myymään valtion niin kuin rahaa yritykselle, vaan päinvastoin me vastataan kysyntään. Ja siinä ehkä, niin kuin näkyy vientiluvuistakin, niin voisi toki toivoa, että se vientiaktiivisuus koko kansantalouden tasolla olisi vähän aktiivisempaa, että me voitaisiin rahoittaa vähän enemmän muitakin kuin sitä laivarakennusta ja telejä ja metsää, mitkä on tärkeitä, mutta että olisi enemmän sellaisia uusia avauksia. Se on sieltä kysyntäpuolelta kyllä sitten, että pitäisi jotenkin, suomalaisten yrityksen pitäisi aggressiivisemmin vielä päästä sinne ulkomaille, ja sitten me ollaan mielellämme kyllä siinä mukana, jos vaan mahdollista. Joo. Tästä olikin kaikki oleellinen, mutta ehkä kysymyksenä, että onko tässä jotain toimialakohtaisia eroja se rahoituksessa hinnassa? On varmaan. On. Sitä te ette vaan mainita. Ja saatavuudessa, rahoituksen saatavuudessa myös tietysti, joo, sekä hinnassa että saatavuudessa.
Joo, kyllä näin, ja niin kuin, no joo, toimialakohtaisia eroja on, ne on sekavia. Sitten yksi ehkä aika selkeä ero on yrityksen iässä. Et niin kuin aivan uusille yrityksille niin pankkirahoitushan ei usein silloin ole lähtökohtaisesti mahdollista. Kun ei ole historiaa pankin kanssa, pankki on tosi vaikea arvioida sitä luottoriskiä silloin. Ja tällaiset yritykset on sitten tietyllä tavalla ongelmissa, ja sitten nyt kun ollaan siirrytty tähän startup-maailmaan entistä voimakkaammin, niin toki tällaisia yrityksiä on myös entistä enemmän. No, onneksi vierasta pääomaa siellä ei lähtökohtaisesti yleensä tarvita ensimmäisenä rahoituskeinona, vaan se on sitten jotain oman pääomaehtoista rahoitusta, ja siellä on sitten muita investoreita, jotka sitä kantaa, mutta joissain tilanteissa se myös vieraan pääomaehtoinen rahoitus on tärkeä. Ja siinä on yksi tällainen markkinaepäonnistuminen, johon me nyt ollaan pienellä summalla tultu Finnverana, mutta ei me varmaan sitä koko markkinaa pystytä nyt täydentämään tällä meidän pienellä mikrolainalla. Joo. No ennen kuin mä annan mikrofonin sinne meidän vieraille, eli teille avautuu mahdollisuus kysyä meidän panelisteilta, niin tämä on tällainen vähän erilainen kysymys. Jos olisit CFO yrityksessä, joka on nyt hyvin epävarmassa markkinassa, yksi konkreettinen päätös tai tekeminen? No. Aloita vaan. Tämä on hirveän vaikea kysymys, kun täällä on täynnä CFOita, niin mitä tässä nyt uskaltaa sanoa sitten, mutta eli premissi oli tämä, että on kiinni hyvin epävarmassa ympäristössä tällä hetkellä. No, Kaima Viran puolesta sitten sanon, että olkaa yhteydessä Finnveraan, jos voimme auttaa. Minna? No, varmaan ehkä yksi asia on ainakin se, että jos ollaan sellaisessa epävarmassa tilanteessa, että nyt on niin kuin tullut niin sanotusti jo turpiin, niin sitten varmaan on niin kuin hyvä miettiä ainakin sitä, että mitkä on ne keskeiset opit siitä tilanteesta. Eli mitä on mennyt pieleen. Et ehkä nyt jos ottaa yhden esimerkin, joka tuli tuossa, tai toimiala-esimerkki, joka tuli tuossa Haikenkin esityksessä, niin vaikka lentotoimiala, joka on tietysti nyt tässä jo niin kuin ottanut aika isoa kolhua, niin siellähän lentoyhtiöt on hirveän erilaisissa tilanteissa vaikka sen suhteen, että onko näitä polttoainetta kerosiiniostoja suojattu vai ei. Ja siinä niin kuin yhtiöt, joilla on vaikka hirveän matalat suojausasteet, niin on sitten joutunut tekemään jo aikaisemmin tai hyvin varhaisessa vaiheessa poikkeuksia sitten perumaan lentoja, ja kun taas sitten niin kuin on sellaisia lentoyhtiöitä, joille suojausasteet on ollut korkeammat ja tietysti hyötyy tästä tilanteesta, niin ehkä se nyt on niin kuin aina mä ajattelen, että yksi asia, mitä tällaisessa kriisitilanteessa tulee tietysti katsoa, että jos on niin kuin syntynyt jotain tappioita, mitä ei ole lainkaan osattu ennustaa tai odottaa, niin missä meni vikaan ja mitä voidaan tehdä jatkossa, ettei se toistu. Hyviä nostoja. Mä nostan ehkä vähän erilaiseen kulmaan. Musta tällaisessa epävarmoissa oloissa niin on selvää, että EU tulee tekemään jotain toimia niin kuin ylipäätään yritysten tukemiseksi. Niin musta tuntuu, että yritysten pitäisi olla aika paljon aktiivisempia, suomalaisten yritysten pitäisi olla aika paljon aktiivisempia Brysselissä loppaamassa teidän etujanne, että me saataisiin jotain, tai että te saisitte enemmän hyötyä EUsta. Se voisi olla niin kuin yksi, mitä voisi niin kuin etukäteen tehdä ennen kuin on kakka tuulettimessa. Kiitos. No joo, varmaan meitä kaikkia kiinnostaa se, että mitä tapahtuu, jos Xi ja Trump tapaa nyt tässä vapun tietämillä, ja siihen liittyy yksi yksityiskohta, joka tuli mieleen tuosta esityksestä ja Juusosta, niin mikä käytännössä on Kiinan valuuttavarannon niin kuin, ikään kuin semmoinen poliittinen suhde suhteessa Yhdysvaltoihin tällä hetkellä, että siitä ei ole mun mielestä ihan hirveästi puhuttu. Valtaisahan se niin kuin dollarimääräisesti on. Kyllä, Kiinalla on valtava iso valuuttavaranto, 3000 miljardia dollaria kooltaan, ja me ei oikeastaan tiedetä, mihin kaikkiaan sitä on sijoitettu. Hyvä arvio on ehkä, että puolet saattaa olla jossakin dollarimääräisissä arvopapereissa, kun yksinkertaisesti ei ole mitään muita markkinoita, mihin näin isoja otteista sijoitettaisiin. Että kyllähän se tavallaan jonkinlaisen vipuvareen ehkä voi antaa Kiinalle, mutta ei Kiina kuitenkaan voi lähteä myymään näitä omistuksia, koska sitten niiden omistusten arvo romuttuisi, eikä he halua missään nimessä sitä taas sitten. Siinä Trumpin tapaaminen tulee olemaan mielenkiintoinen, mutta kyllähän tällä hetkellä niin kuin melkein tuonne lokakuulle asti
on aika hyvin sovittuna jo, että mennään näillä pelimerkeillä, että saisi nähdä, tuleeko tässä mitään uusia isompia avauksia. Entä tämän Hormuzin tilanteen suhteen, johon niin kuin Kiinan roolia tavallaan on rakenneltu ja kasvateltu koko aika, 13% Kiinan öljystä tulee kuitenkin sen salmen kautta 90% Kyllä, Iranin siis Kiina on varsin hyvin niin kuin osannut niin kuin hajauttaa sitä energiamiksiä. Ne ostaa öljyä paljon ympäri maailmaa. He on myös iso öljyntuottaja. Harvoin tai unohtuu aika usein, että 1/4 Kiinan öljynkulutuksesta katetaan omalla tuotannolla, kaasussa vieläkin isompi osa. Heillä on itse asiassa paljon varmuusvarastoja, joiden kanssa pelata. He ei ole niin kuin ensimmäisenä tässä niin kuin ongelmissa öljyn kanssa. Tietysti hinnat nousee Kiinassakin, että siihen se vaikuttaa. Mutta Aasiassa on muita isoja talouksia, niin kuin Intia, jotka on selvästi niin kuin heikommin varautunut tällaiseen tilanteeseen. Kiina on niin kuin Hormuzin kanssa musta ihan ok, mutta Trumpin vastaus on tähän, että out, get out. Yeah. Eikö niin? Saaks niin kuin hän oli toimittajalle kertonut. Sitten vielä toinen kysymys, että jos käytännössä taas tuli tästä vihreästä siirtymästä mieleen, että jos Suomella, niin kuin, tai jotta me oltaisiin turvassa tämän kaltaisilta kriisiltä, niin meidän toimialarakenteille pitäisi tehdä jotakin, ja sitten toisekseen niin kaksi, ja ehkä vihreä siirtymä on se, mitä pitäisi entisestään kiinnittää ja ulottaa se vielä laajemmalle, niin miten tämä ihme saadaan, niin kuin, että miten Suomen tämmöistä resilienssiä saadaan kasvatettua, meillä on vaalit tulossa ja jonkun pitäisi tehdä jotakin, jotta me ei olla aina kärsimässä hätää, kun tämmöistä tai tämän kaltaista tapahtuu. Ihan easy. No mun ensimmäinen vastaus tähän on teknologinen kehitys, että sitä pitäisi saada. Tällä hetkellähän, no esimerkkinä siis isossa kuvassa, oikein isossa kuvassa siis ilmastonmuutoksen torjunta ei ole niin kuin ideologinen juttu loppuviimeen, vaan kuluttajat, yritykset, myös poliitikot näiden kautta pitkälti tekee päätöksiä lompakollaan. Ja tästä yksi heijastuma on esimerkiksi se, että nykyään Yhdysvaltojen suurin siis tuulivoimaa tuottava osavaltio on Texas, jossa niin kuin kuitenkaan tämä ei ole ideologisesti tai poliittisesti ollut sellainen asia, johon he välttämättä pyrkii. Se syy on se, että teknologia on yksinkertaisesti kehittynyt niin nopeasti ja niin kuin hyväksi, että tämä on ylipäätänsä mahdollista. Ja joten tästä ikään kuin seurauksena se teknologinen kehitys ja siihen satsaaminen. Ja meillähän on Suomessa siinä hyviä aihioita monella tavalla, mutta sitten siihen vielä sekoittuu, kun puhutaan Euroopasta, jossa on sitten erilaisia talouksia, niin politiikka. Et kuinka me, tavallaan sä et voi niinku tehdä tuotetta, joka tiedetään, että se on kauhean hyödyllinen, mutta jollei silloin ole kysyntää, niin se on vähän huono business case tavallaan sille niin kuin ensimmäiselle liikkujalle tässä. Eli siellä pitäisi olla kysyntää, jolloin me päästään näihin Euroopan laajuisiin toimiin käytännössä, että millaisia vaikka EU:ssa, joko maakohtaisesti tai ihan EU-tasolla, millaisia toimia meillä voi olla, jotta me myös luodaan sitten tätä kysyntää tällä vihreä siirtymällä. Et esimerkkinä jakeluvelvoite on tällainen asia. Et jos esimerkiksi Saksaan saadaan kunnon jakeluvelvoite, jotta vaikka se maakaasun käyttö saadaan korvattua e-kaasulla, joka on siis fossiiliton maakaasun vastine, niin se ikään kuin jakeluvelvoite luo sinne kysynnän ja näin se luo yrityksellisen kannustimen kehittää sitä oikeanlaista teknologiaa ja ikään kuin viedä sitä teknologiaa sit vaikka Suomesta tai sitten rakentaa sinne yksiköitä tai mitä ikinä. Se on tämä niinku, se on tämä kokonaisuus, mikä tässä on niinku monessa, mutta ykkönen on teknologia joka tapauksessa. Ja tuon vihreän siirtymän osalta niin Kiina on itse asiassa maailman johtavia maita siinäkin. Ja se on varmasti yksi niistä toimialoista, millä me voitaisiin tehdä aika paljon yhteistyötä heidänkin kanssa, että koko maailma hyötyisi. Ja myös suomalaiset yritykset. Ja näin varmasti ollaankin tekemässä. Ja ei mulla paljon lisättävää, mutta ehkä niin kuin siitä yksi asia mun mielestä se, että kyllähän nyt tämä uusi energiashokki taas sinällään niin kuin lisää niitä kannustimia, että kyllähän niin kuin varmasti energiaintensiivisessä teollisuudessa taas mietitään, että miten niin kuin parantaa energiatehokkuutta vaikkapa
Ja sitten toisaalta me ajattelemme, että aika paljon, tässä on vähän niin kuin Mauri sanoikin, niin nämä on kuitenkin aika paljon myös EU-tason päätöksentekoa, että ei tässä nyt ehkä ole hirveästi mitään viestiä kehysriihikeskusteluihin, vaan niin kuin pikemminkin se, että Suomi jotenkin aktiivisesti vaikuttaisi osana EUta ennen kaikkea siihen, että se Suomen linja olisi niin kuin johdonmukainen, ja jotta niin kuin tietysti pyrittäisiin myös siihen, että se EU-linja olisi johdonmukainen, että kyllähän silloin, kun yritykset investoi, niin tavallaan tärkeintä on se ennustettavuus, että jos vaikka tiedetään, tai miten regulaation osalta, niin voi olla vähemmän tärkeää loppupelissä, että mihin suuntaan se regulaatio menee, että kiristyykö se vai keveneekö se, mutta jos tiedetään se suunta pidemmäksi aikaa, niin silloin pystytään tekemään ne päätökset sen mukaisesti. Ja se on varmaan välillä niin kuin Suomenkin EU-vaikuttamisessa ehkä se haaste, että sit linja voi myös niin kuin poukkoilla vaikkapa hallituksen kokoonpanosta riippuen, niin jotenkin mä ajattelin, että Suomen kannattaisi ainakin niin kuin EU:ssa olla sellainen, joka jotenkin johdonmukaisesti ajaa näitä asioita, eikä sitten toisaalta myöskään kotimaassa mene niin kuin eri suuntaan siinä politiikassa. Kaisa Immonen, NIT Naval Interior Team, ja opiskelen myös Turun yliopistossa kiinan kieltä pääaineena. Kiina ja Yhdysvallat kovasti kamppailevat, ja tähän jo viitattiinkin, niin mitkä on Kiinan vahvuudet tässä kamppailussa ja mitkä on toisaalta sen heikkoudet? Ja sitten ehkä toisena kysymyksenä vielä, miten ulkomaalaisten yritysten toimintaympäristö Kiinassa on tässä viime vuosina muuttunut, jos on muuttunut, ja minkälaista toimintaympäristöä voidaan ehkä tulevaisuudessa odottaa, jos pystytään jotain ennustetta antaa? No, toimintaympäristö Kiinassa on ulkomaisten yritysten osalta, niin kyllä se on tässä niin kuin ollut heikkenemään päin. Viime vuonna itse asiassa taisi olla vähän parempi kuin taas aikoihin, mutta kyllä se on niin kuin, se toiminta siellä markkinoilla on tullut niin kuin yhä vaikeammaksi. Siellä on sellaista sääntelyä, joka ei ole niin kuin tue niiden ulkomaalaisten yritysten toimintaa. Ja jos katsotaan vaikka 20 vuoden takaa, niin silloin Kiina otti niin kuin ilolla vastaan niitä ulkomaalaisia yrityksiä. Silloin oli ihan erilainen ääni kellossa kuin nykyään, niin se ei ole ehkä ihan samanlaista. No, Kiinan vahvuus on varmaan yksi se, että siellä on paljon ihmisiä. Siellä on tosi paljon ihmisiä, mikä tarkoittaa, että se on tosi iso maa kanssa ja iso talouskin nykyään. Ja toinen on ehkä sellainen, että he osaa laittaa tavoitteita niin kuin kauas, ja sitten ne jotenkin onnistuu sekoilemaan niitä tavoitteita kohti. Se ei ole aina, me ajatellaan jotenkin aina, että ne päättää ja sitten ne menee sinne suuntaan, mutta se päivittäinen tekeminen on semmoista aikamoista reagointia ja sähläämistä, ja ei pystytä suunnittelemaan seuraavaa viikkoa tai näin, mutta kuitenkin mennään sitä niin kuin jotain tavoitetta kohti, mikä on asetettu jonkun toimesta, mutta kuitenkin mennään niin kuin jonnekin. On joku suunta, mihin mennään, mihin kaikki koettaa mennä sinne niin kuin sekoilla samaan suuntaan, niin sitten on jotenkin syntynyt sit kuitenkin kehitystä siinä taloudessa. Ja toinen ehkä, mikä Kiinan vahvuus on, tai kolmas, että Kiina kyllä niin kuin, se on tunnistanut jotain toimialoja. No, virkamiehet on yleensä tosi surkea valitsemaan mitään toimialoja, mihin kaadetaan rahaa, mutta Kiina on jotenkin onnistunut siinä, että he on pystynyt valitsemaan joitakin toimialoja, joihin he kaataa ihan älyttömät määrät rahaa ja joissa he pyrkii maailman johtavaksi maaksi. Ja jotenkin se tuntuu vaan niin kuin onnistumaan. Mutta tietysti tämä tarkoittaa samalla, että sitä hukkaa tulee tosi paljon. Että kaikki ne rahat ei ole käytetty mitenkään järkevästi ja se voi olla ihan mitä tahansa. Ja meidän niin kuin Kiina ei puhu kauheasti niistä virheistä, että nyt on tehty väärin tai on hukattu miljardeja johonkin. Se ei puhu niistä mitään ja meidän on niin kuin hankala tietää, paljonko sitä oikeasti menee hukkaan tällä Kiinan järjestelmällä. Mutta se on niin kuin varma, jos katsotaan tulevaisuutta eteenpäin, niin Kiina on yhä kovempi tekijä kaikessa teknologiassa. Sehän tulee haastaa meitä länsiyrityksiä niin kuin todella paljon uusilla aloilla. Ja varmaan teidänkin monilla teistä, niin Kiina tulee olemaan yhä kovempi kilpailija tulevaisuudessa. Et siihen pitää valmistautua. Kun aikaisemmin on ajateltu, että yritykset ei voi mennä Kiinaan, kun siellä se kilpailu on niin kovaa ja moni joutuu lähteäkin sieltä, kun ne ei pärjää siellä Kiinan markkinoilla. Mutta itse asiassa nyt ne kiinalaiset tulee tänne meidän markkinoille kilpailemaan samalla tavalla, mitä ne tekee Kiinassa. Toivottavasti te pärjäätte hyvin.
Joo, ja jos mä voin lisätä vielä tähän heikkoudet, vahvuudet kohtaan yhden, joka on molemmat. Se on se, että se on autoritäärinen valtio. Se on sekä heikkous että vahvuus. Vahvuus varmaan silleen, että joissain tilanteissa päätökset sujuu aika niin kuin sutjakasti verrattuna, että me EU:ssa täällä soudetaan ja huovataan sitten vuositolkulla ja ihmetellään ja siirretään papereita ja näin edespäin. Mutta kyllä mä sanoisin pitkässä juoksussa, ainakin aikaisemmassa maailmassa, niin maa, joka ei ole demokraattinen ja jossa sitä kautta ikään kuin se markkinamekanismi ei myöskään pitemmän päällä voi toimia järkevällä tavalla, niin se ei ole eikä olisi ollut kyllä voittava resepti millään tavalla, vaan siinä ennen pitkään tulee pää vetävän käteen. Ja olen ehkä vieläkin sitä mieltä annettuna Kiinan ongelmat, joita siellä taloudessa on, ja tietyt niin kuin epäkestävyydet, mitä siellä on, mutta tokikin tämä tekoälyn murros ja se huomioiden, kuin vahvasti Kiina on siinä kuitenkin aika eturintamassa EUta edellä joka tapauksessa, jos ei ehkä Yhdysvaltoja näin niin kuin yksittäisten yritysten näkökulmasta, niin se voi tuoda tähän niin kuin perinteiseen ajatteluun jotain säröjä, että kenties sitten kuitenkin sillä ikään kuin huonolla markkinataloudellakin ne voi sitten pärjätä vähän pitempään kuin mitä vanhassa maailmassa. Ja Kiina itse asiassa panostaa tosi paljon siihen tekoälyn niin kuin käyttöönottoon laajasti siinä yhteiskunnassa. Et jos katsoo nykyistä 5-vuotissuunnitelmaa, joka hyväksyttiin tuossa maaliskuussa, niin se on niin kuin yksi niistä kantavista teemoista, että joka paikalla tungetaan tekoälyä tuotteisiin ja tuotantoon, ihmisten arkeen, joka paikkaan. Et siinä tulee olemaan kyllä vahvoja kanssa. Kiitos. Ihan todella mielenkiintoisesta paneelista. Haluanko Juhani vielä sanoa muutaman sanan? Joo, Minna, Mauri ja Juuso, suurkiitokset erittäin arvokkaasta keskusteluista. Kiitos siitä, että uhrasitte aikaa ja tulitte tänne meidän tenttiin, jos tentiksi voi sanoa, mutta oikein paljon kiitoksia. Kiitos.